Racing Teamin Volvo 343 Ari Kyldeen näytti nappanneen nyt sitten tuosta lähtösuoran myötä sitten sen kärkipaikan itsellensä ja koittaa piellä sitä sitten mahdollisimman hyvänä tämän koko 3 kierroksen verran. Saapi mennä. Sotkeutunut Hinaajien radiokanavalle ja täällä päästään kyllä Naurokoskessa kuuntelemaan minkälaista läppää sieltä tulee ihan ystävällisenä kihotuksena kilpailussa tällä hetkellä johdossa edelleen oli Kyldeen ja siinä on Rauhanen perässä. Ja tuota uskomatonta sepostetta, mitä tuolta radiopuolesta kuuluu, sitä kuunnellessa meni kyllä niinku ihan ohitte, että onko näistä meidän kärkeä pitävistä herroista kumpakaan niin käynyt tuolla lisälenkillä vielä laitkaan. Tää meneekin mielenkiintoista. Siellä tulee kärkikaksikko perää. Joo, sinne lähtee lisälenkille Kyldeen ja siellä Kauhanen. Kärkikaksikko tiimistä päivän radiossa. Hyvä Mika!